Kylläpä ne kelit loppu tänä päivänä. Puoli päivää on kaatamalla satanut vettä ja joo, puolikymmentä astetta lämmintä ja huomiselle kun se lupasi vielä auringonpaistetta ja vissiin loppuun 10 astetta lämmintä, niin. Kyllä ainakin päiväs aikaa alkaa liikkumiset olla melko vähän, että jos ei yöpakkasia jaksa tehdä, niin. Sitten kun tässä saapi tuota sormia pyöritellä kotona. Nytkin mitä nyt on 3 astetta on lämmintä. Tuommoista kevyyttä tihkua sateelle. Niin, lähteä kahtomaan tänne Jumalan selän taakse, että saaviko täältä asfaltilta kuormia, että onko tähän laitettu. Tuossa tulee kohta kylää vastaan, niin, se siinä vaihtuu se tien luokitus, että jospa ne ei sinne ois tuota tonnilappuja kerennyt laittaa. Tuonne ne laittoi tuonne, mistä niinku voimalinjalla kun ollaan ajettu niitä puita, niin sinne oli tullut 12 tonnin kyltit, että ei enää. Ei ole asiaa enää. Elikkä just siellä missä juontamassa oli silloin. Mikähän se oli maanantaa tiistaa yönä. Niin. Nepä saapi olla sitten siellä. Tieten jos yöpakkasia tulee, niin saapi mennä, mutta näin niinku lussa kelillä, niin ei mitään asiaa. Se on oi sookeli kun se hyppyttä. Niin, se on taas tuota sitä aikaa vuodesta, että kelepaa kuorma kuin kuorma, kunhan saa jotta kyytiin vaan. Talave yrittää kierrellä ja kaarelle ja ottaa huonoja lansseja ja sun muita. Se on nyt vaan ajettava siinä, ei oo vaihtoehtoja. Niin se on. Katsotaanpa nyt. Onko täällä kyltti käännetty jo. Ei, kyllä se vielä on piilossa. Eihän se vielä kun se on vasta tästä palanne sullaa, niin vielähän se on runko jäässä, mutta ei varmaan ensi viikolla, jos lussaa on, niin ensi viikolla lähtee nuo peitot pois noista tonnikylteistä. Ui, tässä valtava tämä hyppy, kun ei muistakaan. Rummun vaihtavat tuohon muistaakseni, oliko se viime syksy, kun se oli. Niin, se oli jossain vaiheessa vähän painoksissa tuo, vai ei tuo nyt ainakaan ollut tuossa. Joo, niin minähän menin tosiaan sinne samaan paikkaan, mistä viime keväänäkin on. Teinkö minä sitä videoja? Eiku en tahdo tehdä videoja, vaan taisin kertoa jollain videolla, kun oli ne puut niin kaukana sieltä, että eihän niitä yltänyt ottamaan, niin. Sehän se ajokone lastasi siltä pinosta kuorman ja perrutti tuohon minun viereen, että minä saan tuota tehdä kuorman, kun ei yksinkertaisesti ei puun päähän edes yltänyt kouralla kiinni, vaikka perseen perrutti ojan päälle. Sama paikka kuulemma. Melko liukas on tuo polane tuossa, kun
vesi on tuossa vähän. Onneksi täällä on. Toivottavasti tämä on nää reikänen tämän polan, että se ei miksikään jääkallaksi muutu. Semmosta. Kestäisköhän tuo hanki käydä kahtomassa tuota, mikä näissä on nume. Ei oo koneemmis laittanut. Kyllä nämä meidän värisiä leimoja on. No en minä nyt kahtanut niin pitkään, että minä muistan mikä se. 7662. Nyt on lunta kengättä. Jääkö mulla vähän? Ja no ei tämä nyt niin pahasti. Pahasti jäänyt väärään kohtaan. Eikö väärä suu? Eipä panna tien puolelta tuota. Tien puolelta liian ulos tuota. Hyi kauhean mikä tuu. Siellä oli ollut tuota, näpä panna mikin väärin. Kuusamossa tuota semmonen ukkosen ilma, että olivat rukalla lyöneet. Tää oli, oliko ne sammunut hissit vai? Sammutettu, mutta kaikki oli käsketty rinteistä pois. Hissit heilunut kuulemma. Totta, siellä on semmonen myrsky. Eikö sitä sanota, että jos salama lyö jäihin, niin se on kylmä kesä. Kylmä kesä. Vesi kyllä valluu puomista. Jaa, kyllä tää on. No. Taarataan. Äkki olis kyllä tänä pestä tuo ikkuna. No. No, nostetaan yksi kourallinen. Kerran koura on jo tulla pinossa. Säästö syystä. Säästö syystä, niin missä se rätei on? On niin kovaa tuuli, ettei kehtaa ovi aakin lastata. Eihän tää tartu koko pesuaine tuohon ikkunaan, kun tuuli viepis. Eikö tämä suolapaska lentää? Tää ei täällä nyt suolapaskaa varmaan ookaan, mutta se on sulannuttu. Pitäis vanhoja sanomalehtiä kuljettaa matkassa. Kyllä se vanha kansa aina pesi rätillä ensin ikkunat ja sitten kuivasi tuota sanomalehellä, niin sitä ei jää rantuja ikkunat. Meitä mä nyt viimeksi tuli niin sotkuneen siitä ikkunasta. Laijasta laittaa nyt.
heti eri kirkkoon. Onko se tältä puolelta lika? Tällä puolella ei ole hiekka, niin tohtii tuota vajellä kuivan. Noin oho! Ei ollut tarkoitus tukijalakoja liikossa. No. No otahan nyt. Peruuko on niin visuutu? Vino. Mulla kato liian takapainoa mulla. Nyt mä Tervolaa ajattelin lähteä. Tiedän missä kunnossa siellä on. On polku. Toivottavasti se ei vesi jäällä oo. Aletaan mä rakennan. Niin perun lyhyitä nämä tuki. Meinaisi tulla tuota niin taaksettu. Vai. Tällä viikolla on ollut vähän kuvaamiset tuota. Kuvaamiset vähän. Joten nyt tuntuu, että tuota, kehtaako näitä näin paljon tehdä näitä videoita, mitä on tullut tehtyä. Mitä aina tulee niitä sanomisia. Niin, jäi nyt niinku alkuviikolta tuota tekemättä raanat kokoon. Oon minä pikkupätkiä kuvannut. Semmosta joo. Pirun kaakana tuonne nokka näkyy, kun en hoksannut, että ne on tuolla lumeen alla. Toppasin tähän pinolle, niin tämä oli niin kaakana. No. Eipä tässä oo kiire, kun täältä saapi varmaan 3 tuntia istua pönöttä ennen kuin osahan pihalla. Pidetään rasti täyttä. Yhden kuorman taktiikalla. No sehän rymyää ja renksuttu. Nostinko minä äsken liian paljon ylös tuota tukijalakkaa, kun minä vahingossa sitä nostelin ensin.
on kyllä tasamittaisia. Ei tota... Tarvi kolokata. Harvo on tämmöinen. Eikä nämä kyllä paina, niin eipä nämä tietenkään kuuset täällä nyt paina muuta. Mä muistan silloin, kun tuosta niitä havuja ajettu, otin silloin, oliko se yhden kuorman, kun minä kävin täältä hakkeen. Ne kyllä oli ihan aikaisemmin, että tekivät tuonne vähän kauemmas, niin tekivät uuden varastopaikan sinne, niin siellä oli sitten niin lähellä niitä puita, niin sai sieltä lastattua. Niin mitä minä olin sanonut? Niin kesti laittaa ihan täyteen. Täällä nämä kuuset painoivat, sitten kun mä olin niillä lyhyeksi tehty. Ja heti lasi huuru. Vaikka pesuaineella pesi. Se taas oikeesti kokeilla se. Varsinkin kesällä nytten, kun kosteita kelejä alkaa, niin kokeilla se partavaahtohomma. Että partavaaholla pestä ikkunata. Pitääkö se TikTokin video paikkaansa? Että miten se tuolleen käänsi nuo puut? Että se estää huurtumista tuo partavaahto. Oho! Pannaanko se, että tämä laita on vähän alempaa. Takaa laita alempaa. Nyt se ei pysy tietenkin se kananmunan muotoinen tuo puu. Näitä kyllä saa laittaa ihan niin paljon kuin pysyy. Onko 12,7 tonnia? Kummin pääsi passa? Kummin pääsi passo? Tänään tuli ensimmäiset tavarat siihen, mitä en vielä kerro. Mukava pitää jännityksessä porukkaa. Vähän niin kuin Facebookissa jotkut naiset kirjoittaa, että tänään tuli yksi asia jo esille, josta olen hyvin iloinen tai jotta, mutta en kerro sen enempää. Jätän tämän vain tähän. Mennäänkö se noin paksu tuohon tien puolelle sen reo? Noin. Vielä kakko 14 tonnia. Juuri saapi auton täyvempaa. Ei jos kestänyt ottaa kahta puuta, olisi tänne yksi ottaa. Yksi ottaa, kun se oli tarkoitus tuohon laittaa. Noin.
siinä varsin latva pää tänne taaksepäin, niin se ei leviitä tuota kuoppaa liikaa. Saisiko siihen jonkun tuohon päälle? Jonkun tuohon päälle vielä pysyy. Pitäis sen pysyä, kun tuolla toinen pää on niin iso rako, niin vähän niin kuin kiilaa. Tuossa on vielä pienempi. Vielä pienempi. Noin, nyt ei kestä enää laittaa. Siihen malliin on heilunut puut, että se tuo nosturin kuoppa tuosta katoaa kyllä sen silleen, että joku pyörähtää liikkaa. Tulopathan meillä on tuota. Saa nähdä minkälainen kelirikko se tulee. Juontopuita ei kuorman kuormaa on me. Ei keretty yksinkertaisesti. On niitä jo, että joku verran on tullut, kun yksi auto on juontanut, mutta se nyt ei paljon auta kaikkia. Se tosiaan se saarihomma otti vähän resursseja siinä, kun sitä tyhjennettiin. Ei joutanut juontamaan kukka. Näitä ei kyllä kestä kovin ristironkkeliin laittaa se on. Tämmöisellä lyhyellä puulla ja pitkä ajomatka täältä tulee varmaan 200, mitähän sitä tulee, 250 kilometriä. Saapi tuota, jokainen kuoppa olla kyllä täynnä puita. Ja mielellään vähän enempikin. Mä tuosta tuo koivu tuonne, kun sinnekin on levontu koivupino tuossa jäärellä. Ajomatka on justiinsa tuota, justiinsa semmonen hiplailu ajomatka. Pitää saada kaikki mahdollinen kyytti. Se niin sanotusti tuluvan tuoma kuorma, niin ei tuota kartuta kassaa millään lailla. Näitä on kyllä ihan tyhjä vaakatakka. Ihan tyhjä vaakatakka, kun ei nämä paina mitään. Suotta näitä kyllä hirveitä kourallisia nostaa, kun näitä, kun nämä pitää kuitenkin niin laittamalla laittaa kyytti.
Joo, vielä on mahdollista tosiaan tilata tuota sitä hupparia. Mainostetaan vielä nyt sitä hupparia, kun kanavan tilaamista ei saanut mainostaa. Niin. Saapi tuota panna ensi viikolla tilluuseen sen hupparisatsin ja T-paijat on lähtenyt. Lähtikö ne tänne tulemaan ja sitten lippalaki on tulee samassa pompsissa ja. Niin. Nyt alkaa tosiaan saamaan vähän niinkö nopeammin kampetta ja omalla tekstillä. Jos haluaa ottaa sloganeita, niin onnistuu. Ja voin sanoa, että kilpailukykyisen hinta. Joo, ja nyt tosiaan nyt tulee navyvärisiä noita T-paitoja, eli en ottanut mustia, koska musta on aina liikaa. Ja musta väri muuten, niin en sillään tykkää. Mulla ei ole kahta vaatekaappeja, niin kaikki on siis niinku mainospaitoja, mitä on, niin on kaikki mustia. Kun se on niinku helpoin väri ottaa se musta. Niin otin tosiaan navyvärisiä paitoja, eli no jokainenhan tietää, sehän on semmonen vähän niinkö sinertävä lilaa, mikä se on. Huonossa valaistuksessa näyttää melkein mustalta ja sitten kun aurinko paistaa, niin sehän on vähän semmonen niin, vähän niinkö eri väri. Vähän semmonen sinertävä, mikä se on, juuri näkee. Ja tosiaan lippalakit on nävy harmaa ja sitten navy. Eli etu- ja takaosa värit. Molemmissa on navy. Navy on tuo etuosa, eli tuo painotus, mihin painotus tulee. Niin se on navy molemmissa lakkeissa. Toisessa on semmoinen harmaa. Semmoinen siisti harmaa tuota. Se takaa verkko-osa. Lähteekö se vähän niin kuin kaatumaan taaksepäin? Niin joo, se teepaita homma, sitä on minä, niin kuin tuota, nyt nämä tulee, niin myös, jos on halukkuutta, niin huomiopaitana saapi myös. Nämä, mitkä tulee, nämä paijat, niin ne on niitä Fruit Loomeja, ja en muista, mikähän se oli se merkki sillä huomiopaijalla, eli heijastinpaita, se on luokka 2, niin on heijastinluokka, ja että se passaa niin jo. Passaa näihin meidän hommiin sen. Jos joku joskus tarkistaa niitä heijastin luokituksia. On ihan luvallinen paita, niin niitä saapi kans omalla painatuksella tai kanavan painatuksella. Omalla painotuksella pikkusen arvokkaampi on jo.
kanavan tekstillä niin ihan pikkusen edullisempi. Ja sitten tulee teepaita lippalattipaketteja, että niitä pystyy kans sitten. Niin se on vähän huokeampi se paketti sitten. On melko mylykyrää tämä pino, kun on niin tiivissä nuo puuttu. Miksi se nostelee koko ajan jalakoja? Mikä tämä on mukaan kunnolla mulla? Maailmaa vasten tämä nosturi. Oho, tuo meni kyllä väärinpäin. Ei, se meni purkautu nyt tuo reuna tuolta. Tuo pitää saada tuo paksu tuonne laittain. Noin. Tuo se on vielä tuossa. Miten sattuu? Passaako tämä edes näinpä? No passaa siis. Onko tuon päälle sitten? Pitääkö tuohon panna vähän vielä ohuempi tuohon? Tässä saapii talopannakaan piilu. Se on ehkä aavistuksen liian paksu. Pari ohuempaa, niin se tulee täytteeseen. Pari ohuempaa siihen päälle. Siinä jo tuo yksi puu on väärin. Eikö eipä ookka? Noin. Siitä, nyt se on. Pikkuisen muutama sentti yli tolopan, niin se meni niinkö täydellisesti. No, jääkö ne vähän koholle, kun takka jää. Vielä kun mä otan täältä, niin riittää tuosta pinon nokka tunkea ja keulan nippuun. Olisiko tuossa sopiva jytikki? Tuo jäävi se vaijaksi. No. Se meni väärin. Nyt se on tasa. Saanko minä täältä kerättyä niin paljon ohuita puita, että se saapi tasoutettua tuon päällisen. Liian tyveikäs tyville lersti oli siinä, emme ota sitä. Se ei passa. Passaako tämä tänne? Passaahan se.
Pitääkö ne vielä laittaa? Vai siinä oot tuossa? On matalia silloin ja niin joo, tietenkin sai ja potarekin kautta, niin siinähän on. Rautasilta tai Tornionjoen yli. Otetaanpa tuota kiinni vielä ja siihen aukasta. Saadaan tuota semmonen patti. Tää menee tietenkin kohta ylikorkeaksi, jos minä en kohta kettinkään ja nosta siihen yli. Noin. Nyt on siinä alkaa 16 tonnia. Sieltä lähtee. Oh. Joo, pannaanpa kaasua vähän sen, niin se liikkuu joutu. Käypi läpi veto. Ne oli tuolla nuo puut tuolla pohjalla, kun ei muista. Ne oli kyllä aika tasaisesti. Sinne kun paat, että ne on... Kaikki tyvet on samaan suuntaan, niin... Siihen jää yhden kuution reikä. Reikä tuohon nippuun. Nää tähän oikeastaan kannattaisi laittaa tuota... No ei, näissä ei onneksi ole hirveitä tuota, juureniskoja, mutta tuota, jos kovin piparkakkumaisia olisi, niin nämä pitäisi laittaa vähän niin aina vähän niin yli, ettei päätä hakata tasalleen, niin ne menee enempi limittä. No, liikaa aukasinko? No siitä vielä. Yhdet pätkät tuonne, tuosta nuo käännetään tuonne toiseen reunaan. Etulaitani alla. Aukana on pino. Joo, sepä loppu tosiaan talavi lyhyy.
Tämmöstä jos on koko viikon, niin ei tarvi mahtaa enää ensi pyhän aikana kenekkaa kaivaa tallista. Sen tietää, niin se kulkee pohjia myöhemmin. Tuli ihan tuota hurjat vissiin 200 kilometriä ajettu. Vähän rei. Mitä se nyt rupesi sataamaan, kun vaakatason takaikkunasta suoraan sisälle sattui? Vettä, kun se tuo ränni pumppas. Vettä se taittaa. Vettä se on. Ohutta. Ohutta pisaraa. On piru lujaa tämä pino. Jäävi tuolla oli tuolla aikaisemmin, oli tuota pikku kasaa tuolla vaan. Mä tulin tähän keulille, kun se oli tuo toinen aato tuossa perässä. Ja se sama tuo iso mölökyrää tuuhun, kun siinä oli niin mahdoton tuota lunta kiinni, että pitää puhistella se. Karisiko ne pois, kun nää puotis tuli. Kyllähän ne lähti. Kyllähän ne lähti siitä. Missä se henkilöauto oli? Oli tulolla. Joko se tuossa rinnalla on tulossa? Ei oo. Niin pirun pitkä suora tuossa, että se tuntuu, että se on. Ikuisuuden kestää ennen kuin se tulee tuohon vieressä. Siinä se tulee. Kato, ei hiastakaan. Nui sitä meni. Minä en jarru. Täällä ei ole ikinä ollut puuautoja kuormaa tekemässä, niin enkä jarruta nyttenkään. Sitähän se on. Mitä sitten, jos se henkilöauto tuolta puottaa 150 tulemaan ja minä en ole kerennyt sitä huomata ja siitä tippuikin joku lumipaakku ja tuulilasista läpi. Mitä sitten? Sitä varten on keltaiset vilikot nosturin katolla pyörii ja autossa on majakat päällä. Niin että olemme poikkeavasti muusta liikenteestä tästä, niin silloin pitää noudattaa tuota varovaisuutta. Eihän se meillä poista mitään oikeuksia, mutta me ollaan kuitenkin ilmoitettu, että ollaan tuota normaalista poikkeavassa hommassa täällä.
mä tuosta sopiiko se tuo jytky jonnekin, niin se ei tota ainakaan tuonne päällimmäiseksi jää. Helpompi tänne väliin piilotella. Ja se vaan kevät on mukavaa aikaa, kun tietää, että se tulee kesä. Minä en ole oppinut talaa, vaikka kelekaan hommasin sitä varten, että oppisin talavesta tykkäämään, vaan ei. Kyllä se on. Kyllä se on samanlaista tervajuontia, oli kelekkaa tai ei. Sitten kun on niin peruslaiska ihminen, että ei kehtää alkaa muuttamaan kautta mihinkään lämpimmin maihin, niin se ei auta nyt kun tyytyä kohtalla. Tai lämpimmin maihin, että lähtee etelään tuonne. Töitä on kyllä joka paikassa, vaikka kuin maho. Jatkuvasti. En minä tiedä mikä se on tullut. Se eläköityy porukka tuolla etelässäkin niin paljon, että ihan jatkuvasti on Facebookissa, niin no, mitä seuraa siellä, niin ja Instagramissakin joita, niin. Etitän kuske. Tää pitää kyllä vähän vaijaksi tuo laata, kun tuli noin iso jytikkä laatettua tuo. Ei varmaan niin paljon painu, että siihen saisi tuommoisen pienen tukin pää. Mennäänkö ne vaan ainakin ylikorkeaksi? Ei se meni. Ja se tuo toinen lahto. Siellä on puut on kilometrin päässä tolopasta. Tippusko se tuo tuonne välillä? Tippuuhan se. Jaa, pannaanpa tuosta tuo tyvi puu tuonne taakse. Taakse pää. No, menepä siihen. Tuon korkeammaksi ei kestä enää tehdä. Se poliin kato tippu tuonne korokkeen vie. Sielläkö siihen menis noin paksu? Se onnistuu. No, nyt se onnistuu.
Laitetaan nuun. Ei mitään älyttömiä kestä olla tuohon. Onkohan tuota keskimmäinen liian paksu? No. Tuomittain melkein kaiva yksi tuohon reunaan, että se pysyy tuo reunapuutus paikalla. Tuossa on ohu. Kettingille, kun kiristäjät päälle, niin se siitä pyörähtää melko varmasti. Eikö oliko tämä liian paksu? Ei tainnut onnistua. Joo, vaan se muun nipun kanssa samalla tasalla, niin se saapi olla. No. Kaivetaan mä tuolta tuon nokka. No, kaivetaan nokka. Sitten vielä kokeillaan tuota. Onko täällä kapulloita? Kokkilaa vielä tältä puolelta, että se tuohon. Tähän on laitettu tähän ojan päälle niitä pohjaput. Miten se tuolla leuka tuntuu kolahtavan johonkin? Ei siellä ole. Ei siihen saa 46 tonnia. Oho! Tieten. No, ei itse oo käärin. Justi Sannikin sanoo siinä, kun laitan tuota koukkua, minäättekö se laitetaan tuota liian pitkälle vyyhille, niin noin siinä kääpi. Se käärityy tuolla nipussa. Ne kettingin helmat ympäri sen ja sitten, oho, eikö se tarttunut? Onko se sitä luovassakin? Perjantaa ei vissi ole. Onko se liian kaukana? No ei, se oli liian kaukana. Nipun kylkeä vasten hyppi tuon kohta. Semmonen. Nyt vielä kun kouraa saas, että se ei... Pannaan tyvi ensin sinne, niin se vähän estää tuota. Ei niin herkästi lähde pyörimään. Estää pyörimästä, joo. Melko lämmin on tuo tuulehinki. Melko semmonen niin sanotusti trooppi. Trooppinen ilmasto. Huhhuh. Taitaa olla, oiskohan se peräti etelä tuu. No joo. Katsotaanpa joka se tämä alako pitämään pareen. Kyllä se vissiin nyt alako pitämään. Kun... Minä käytin viime yönä auki ton kannen ja puhistin. Minä, että onko siinä jotain roskaa välissä, kun vuotaa turrutti sitä öljyä välillä tuosta kannen välistä. Kyllä se vähän näytösti, niin kuin siinä ei öljyä nyt ole. Ui!
Joo. Se on melko tasamittaista puut. Kärryn perän tasalla. Kaikki puu. No. Tuo vielä vähän ylemmäs. Samalla korkeudella on. Muut ei sitä huomaa, vaan itellä ärsyttää. Miksi se tolleen äänti toketti? Oliko se jotenkin väärin? Näette, kun niin rautainen ääni oli, niin talouvan yli oli mennyt tuon ketiinkin. Miten se tuo jäänyt kauheasti? Se siitä ja loput kirjas. Thumbnaili tuota kuvaa. Kansikuva. Videon kansikuva. Kauheattako tulee vettä vaakatasossa. Hyi. Semmonen. Minäpä lähden iskettämään tuonne.